Nyt me ollaan täällä Laimaa Pimin tämmöisellä jollain temppelialueella tässä mutkasta mennään sisälle ja tää on tän näköinen paikka, vaatimaton ulkoopäin, mutta varmasti ihan ajaa asiansa niitä, jotka tätä epäjumalan palvelusta harrastaa. Täällä on semmoinen merenkulkijoiden suojelukysymys tai joku tällä. Törmäsin täällä Laimaa Pimissä tämmöisiin rajonista oleviin kavereihin, jotka ajelee näillä vanhoilla pyörillä. Kohta näette tuosta millaisia pyöriä tässä on mukana, niin näette vähän. Niin tällaisia jänniä kavereita. Nämä on kuule tosi sankareita. Nämä on rakentanut kuule hienot pyörät itselleen tuossa ja nämä kuule ajelee ympäriinsä. Meni kilometers per year. Yeah. Tausenaan. Joo, tuhansia kilometrejä, joo. Okei. Okay. Okay. Yeah, here is heroes. Mr. Nye, my name is Nye. Noida Nye. Okay. Yeah. Okay. Okay. Yes. Täällä kato tällaisia hienoja pyöriä. Nämä on kyllä todellisia sankareita, näin rakentaa näistä vanhoista vehkistä, kuule ihan kulkupelejä ja ei se haittaa, vaikka nyt jotain kansia puuttuu tai jotain viranjakajista, kaikki toimii kuule, ei mitään hätää ja vähän öljyt lentää ja sillä lailla, mutta sitähän saa aina kaupasta lisää. Hienon näköisiä vehkeitä, vanhoja kuin mitkä. Jees. Näitä markkinapaikkoja näkyy olevan täällä joka kylässä ja nyt me ollaan täällä Patanan kylässä ja täällä on tämmöiset pienemmät markkinat. Niitä on paljon isompia tuolla Klängissä, mutta tässä on tämmöinen pieni markkina ja täällä on kaikenlaista mahdollista ja mahdotonta kanssa evästä ja vaikka mitä. Tässä on esimerkiksi tämmöistä kanaa eri muodoissaan, tosi hyvän näköistä. Yes. Joo, siellä vaikka mitä. En tiedä uskaltako näitä oikein syyä valkoihonen, mutta kannattaa niitä aina joskus kokeilla. Mutta vasta viimeisenä päivänä, että kerkee sitten ripulille kotiin.